Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on perjantai 22. päivä ja mä ajattelin, että mä kuvailisin tänään taas vähän mun touhuja. Tänään mun on tarkoitus olla vaan kotosalla tässä. En tiedä, jos meidän Illemmalla sitten käymään kaupassa, mutta ainakin nyt päivällä mulla olisi 3 YouTube-videoa editoitavaksi. Sitten olisi vähän sähköposteja ja kommentteja, mihin pitäisi vastailla ja semmoista kaikkea. Ja nyt täytyisi lähteä kohta rompunkaan lenkille. Mut Jussi soitti tossa, että kun se oli menossa töihin, niin sen auto alkoi pistää taas jotakin vikavaloja, niin se palaa nyt takaisin vaihtaan autoon, niin mä odottelen tässä sen aikaa. Mä laitoin rompun tohon pihaan ulkoilleen siksi aikaa, niin odotetaan, että Jussi tulee vaihtaa auto ja lähdetään sit käymään kävelyllä. Mut joo. Mä olin eilen tosiaan siellä mun harkkapaikassa, niin ekaa päivää silleen töissä. Että tein päivän siellä hommia, editoin 3 lyhyttä videoa ja sitten valokuvia. Ja sitten laskutan mun hommat oman yrityksen kautta, niin oli kyllä ihan mukavaa olla siellä pitkästä aikaa. Ja nyt tänään on sitten näitä omia hommia kauheasti, mitä on jäänyt tekemättä, kun ei ole ehtinyt sitten tällä viikolla kauheasti tehdä. Ja tosiaan, kun mä haluan nyt koittaa panostaa tähän YouTubeen myöskin, kun mulla on mahdollisuus, niin mä koitan sitten saada editoitua niitä videoita tänään sitten, että tulisi taas pihalle ensi viikolla kivasti sitten. Mut Roomeo taisi jo hypätä ulko-oveen, tuolla mä käyn päästään sen nyt sisälle sitten. Tervetuloa mukaan seuraan taas mun päivää. Kuka sieltä avasi itse oven? Vedetään ovi kiinni. Niin, avasitko sä itse ulko-ove? Joo, voi sentään. Nyt syömään ruokareippana. Mä laitoin sun ruuan sinne jo. Patullekin laitetaan ruoka. Siinä he söi. Ja Jussi tuli takaisin. Äkkiä syömään. Mulle tuli taas BookBeatin tarjous, että puoleen yöhön asti voimassa, niin 10 senttiä kuukausi. Joten otin sitten taas kuukaudeksi BookBeatin. Nyt mä saan kuunneltua tämän kirjan loppuun, minkä mä oon kuunnellut 97%. Niin, ja järsyttää, että siitä jäi tuommoinen vajaa 20 minsaa kuuntelematta, niin nyt saan kuunnella tämän sitten loppuun. Ja me lähdetään nyt Roomeon kanssa lenkille sit, ja mä kuuntelen kirjaa samalla. Nyt olisi yksi video editoituna. Mä tein tuossa vähän muita hommia ensin koneella, vastailin sähköposteihin ja muuta, mitä oli rästissä tuolla hommia, niin sellaisia, mutta eka YouTube-video editoituna. Mä laitoin sen nyt tallentaan. Mä istun täällä tietokoneella viltti niskassa, kun jotenkin aina paikallaan ollessa tulee kylmä. Vaikka siis täällä on ilmalämpöpumppu on 20, mikä yleensä nostaa se ainakin astetta korkeammalle. Että kyllä täällä ainakin 21 on lämmintä sisällä. Mutta jotenkin tuntuu viileältä, niin mä oon täällä vilttiniskassa. Mutta siis mä ajattelin semmoista puhua, että multa kyseltiin, että olisinko mä tekemässä joulukalenteria tänä vuonna. Ja mä sitä mietin tässä. Ja nyt mä oon vähän innostunut siitä ideasta. Mä oon keksinyt jo tosi monta videoideaa siihen, mitä eri luukkuja voisi olla. Eli mä oon yhden kerran tehnyt sen joulukalenterin aikaisemminkin. Ja tarkoitus olisi silleen, että olisi niinkön ensimmäisestä päivästä joulukuuta sinne jouluaattoon asti joka päivä tulisi uusi video ja ne ideat sitten liittyisi kaikki jouluun. Tai sitten olisi muuten jotain semmoisia erilaisia haastevideoita tai muita, mitä yleensä tällä kanavalla ei ole ollut. Niin olisi vähän semmoista spessua ja erilaista ja siihen jouluun odotukseen semmoista, että olisi piristystä joulun odotukseen ehkä. Mitä mieltä olette, tykkäisittekö te? Mä oon kyllä tosi innoissani nyt jo tästä ja mulla on niin kivoja ideoita sinne, mitä kaikkea voisi toteuttaa. Että ja sitäkin mä just ajattelin, että nyt on ehkä niinkö ainoa mahdollisuus, kun mulla on mahdollista tehdä tämä, kun ei ole tosiaan vielä niitä kuvauskeikkoja niin paljon, niin mulla on aikaa toteuttaa näitä YouTube-videoita enemmän ja pystyisin tekemään sen joulukalenterin. Ja koska mähän oon ihan mahoton jouluihminen, niin tää on mulle ihan superkivaa sitten, että vaan tehdä, että pääsee tekemään niin paljon niitä jouluvideoita. Mut semmoista. Mä jatkan nyt hommia. Mun täytyy tehdä tohon videoon se pikkukuva ja sitten aloittaa seuraavan videon editointi. Ja sitten mun pitäisi yksi lasku tehdä ja vähän etsiä sähköposteja yhteen digiassarihommaan ja semmoista vielä tänään ainakin.
Mä oon vaan ollut tuossa koneella ja tehnyt hommia. Mä sain editoitua ja ladattua nyt sen yhden videon, mutta jotenkin toi netti kävi ihan superhitaalla, että se kesti ihan tosi kauan ladata se yksi video, niin nyt vasta pystyisi aloittamaan sit seuraavan videon tekemisen, kun mun pitää saada noi matskut pois tuosta koneelta, että mä pystyn siirtämään sinne seuraavan videon matskut. Niin sen takia en pystynyt aloittamaan aikaisemmin vielä uutta. Mutta kello on 2:30, mä en ole pitänyt vieläkään mitään taukoja, niin voisi pitää tauon ja syödä vähän sen. Ja mä tein tuossa myöskin, sillä välin kun toi lataili toi video, niin otin toisen tietokoneen ja tein sille sitä sähköposti digiassistentti hommaa, mitä mulla oli tuossa, että pitikin tehdä tänään, ja sain sen yhden laskun tehtyä. Ja silleen, niin kaikkia muita hommia sai siinä samalla tehtyä sitten, kun se video latasi. Mutta jos mä nyt söisin ja menisin sitten editoimaan seuraavaa videoa, niin olisi ihan hyvä. Saisi edes toisen videon tänään vielä tehtyä. Hitsi, mua ärsyttää, kun mun piti tänään soittaa eläinlääkäri ja varata Roomeolle ensi viikoksi aikaa, niin se oli mennyt kiinni 2:00. Ja kello on tosiaan, tulee kohta 3:00. Mutta onneksi siellä on nettiajan varaus. Mä varasin nyt tiistaille ajan. Ja sitten mä ajattelin, että mä vielä maanantaina soitan, että ehtiikö siinä vartin ajassa tutkia ne asiat, mitä pitäisi. Mulla on täällä ruokana nyt perunaa, jauhelihakastiketta ja kaalikääryleitä. Olisi tomaattia ja kurkkua ja kaikkea, mutta ei tee mieli, en jaksa laittaa niitä tähän. Mä syön nyt vaan nää. Nyt olisi syöty ja pitäisi lähteä jatkaa hommia. Jussikin laittoi jo viestiä, että se on tulossa kotiin päin. Noin 20 minsaa meni, kun mä söin ja nyt täytyisi mennä jatkaa hommia. Kello on nyt jotain 6:30. Mä sain nyt toisen videon editoitua ja laittaa sen tallentaan. Mä kuvasin ton videon sillä mun uudella kameralla. Ja voin kertoa, että se on ainakin 1.5 isompi tiedosto, niin siinä kestää ihan sikana. Mä en mennyt saada sitä millään mahtuun edes sitä yhtä videoa tolle koneelle. Mä joudun poistamaan sieltä vaikka mitä tiedostoja, että mä sain sen mahtuun sinne. Mä halusin testata, että minkä laatusta se video on, mutta ainakin on tosi paljon isompi kuva, tai se, niin kuin se tiedosto itsessään. Mutta se jäi sinne tallentelen. Siinä voi kestää tovi, että se saa tallennettua. Ja mä tulin nyt pihalle, että jos lähtisin Roomeon kanssa käymään kävelyllä, vielä ennen kuin tulee pimeätä. Täällä on vieläkin melkein 20 tai 19 lämmintä, mutta laitoin silti takin, kun mä oon palellut koko ajan. Mulla on ollut siis huppari, sitten semmonen fliisiä oleva saunatakki ja sitten vielä viltti päällä tuo sisällä, kun mä ollaan niin kylmä. Ja jotenkin niin mun on tänään särkenyt joka paikkaa. Mä pelkään, että onkohan mä tulossa kipeäksi tai jotain, että mä oon ollut tänään niin väsynyt ja sitten särkeä joka paikkaa. Mä otin jo äsken särkylääkettäkin. Toivotaan, että se alkaa auttamaan. Mä oon siis huomenna menossa kuvaan yksiä hautajaisia, niin mun pitäisi vielä katsoa huomiseksi kaikki vaatteet valmiiksi. Ne on kyllä siis päivällä vasta, että kyllä mä ehdin aamullakin katsoa, mutta niin olisi hyvä katsoa nyt valmiiksi, niin ei tulisi sitten niin kauhea kiire. Mutta mä en ole edelleenkään kastellut noita kasveja tuolla kasvihuoneessa, niin mä ajattelin, että mä kastelisin ne nyt vielä eka ja lähdetään sitten kävelylle Roomeon kanssa. Mä en jaksa nostaa yhdellä kädellä. Nyt on kasteltu. Mä käyn hakemaan vielä hihnan tosta eteisestä, niin lähdetään sit käymään vielä kävellä. Nää vaan täällä kukkii vielä kovasti. Hello, nyt on jo seuraava päivä. Mä en oikein eilen illalla tehnyt enää mitään, kun kattelin telkkaria vaan illalla ja otin rennosti. Niin en kuvailu sitten enää eilen mitään. Mutta nyt mä oon tulossa sieltä kuvauksista. Mä olin siis kuvaamassa hautajaiset. Ja mun mielestä meni ihan hyvin. Onhan ne vähän aina semmosia surullisia ja ankeita tilaisuuksia. Mutta oli kaunis tilaisuus ja uskoisin, että tulee hyviä kuvia. Mutta nyt mä tulin tähän mun vanhempien tykö, koska Roomio ja Jussi on täällä ollut sen aikaa, kun mä olin tuolla kuvaamassa. Niin meidän on tarkoitus käydä kauppareissussa nyt sitten samalla kertaa, kun ollaan täällä kaupungissa. Niin mä menen nyt kattoon niitä tonne sisälle. Lämmittää tuota pannua. Ollaanko me rompu lähdössä kotiin nytte? Joo. Kotiin.
Jussi osti tällaisen valon tuohon mun työpöydän päälle, kun siinä on tosi pimeätä tehdä mitään hommia, niin jospa tää auttaisi sitten. Mä näytän sitten, miltä se näyttää siinä. Tältä näyttää tää. Ja tää on tälleen kosketusnäytöllä. Kosketusnäytöllä, kun mikä tää on? No, toimii tälleen koskettamalla vaan. Ja siinä on niinku eri kirkkaustasoja. Niin kyllä se aika paljon näyttää. Sitten jos laittaa vielä kattovalot, niin on se hyvä lisä tuohon ainakin. Eli hyvä ostos. Koska nämä ei paljon näytä, että ne on kyllä ihan turhat tuossa. Mutta nämä onkin ostanut silleen valokuvaukseen, että saa kaikkia eri sävyjä valokuviin niillä. Jussi alkoi grillaan meille ruokaa, niin mä ajattelin, että jos kattois tästä näitä maisseja, että laittais pari maissia sinne grillaantuu myöskin. Ainakin pari kypsää maissia löytyy. Niin, jos nää laittais tonne grilliin. Tuohan sit tommosia ihme hahtuvia kasvaa niissä. Näyttää ihan kypsältä. Mä en tiedä, miksi se on vähän tommonen punertaa. Onko se ylikypsä? No, se on vähän niinku yrittänyt mennä. Pidäpä sitä. Näyttää hyvältä. Tää voi olla kintola tuon tää valmis. Toivottavasti on isossa paketissa toi. On kauhea kuoriminen. On tää juuri valmis, mutta on aivan valmis. Kyllä se näyttää kypsältä. Hyvä saada ainakin molemmille yksi maissi. Sinne makkaroita ja pihvien kaveriksi paistumaan maissit. Ajattelin, että jos semmonen puu tota noin, mitkä saisi tulla pihviin. Maisseista tuli hyvännäköisiä. Ja sitten täällä on pihviä ja tuollaista yrttivoita ostettiin kokeeksi kans siihen päälle. Ja perunasalaattia, makkaraa, hieno ateria. Oli kyllä hyvää, jäi vielä huomisellekin tohon satsi, mutta tosta maissista jää kyllä hampaat ihan hirveiksi, täytyy mennä hammastikulla kaivaa hampaita varmaan nyt. Jussi lähti jo pihalle, se osti uuden tollasen kaasujousen tohon mun auton peräluukkuun, niin se lähti sitä vaihtaan. Ja sitten meillä on ollut tarkoitus myöskin ulkovaloihin, että Jussi vaihtaisi uuden kaapelin, niin se täytyisi kaivaa tonne maahan, koska siis Jussi testasi yksi päivä, että ne valot kyllä toimii uudella kaapelilla, että luultavasti se kaapeli, mikä on mennyt siellä maan alla, niin on jostakin kohtaa poikki tai rikki tai jotakin. Niin saisi noi ulkovalot nyt talveksi toimiin, kun vaihtaisi siihen sen uuden kaapelin. Niin en tiedä, täytyisikö sitä lähteä kaivamaan sitten sille tonne reittiä. Me tultiin nyt vähän pihalle, että jos kaivettais vielä sille kaapelille tuolla väliä, ja mä otin vielä patunkin ulkoilleen vähän, kun se ei ole koko päivänä ollut pihalla. Täytyisi lähteä katsoa, mihin se kaivetaan tonne sitten. Jussi saa tulla näyttää. Meillä on siis tällaiset ulkovalot tässä ja sitten tuolla myöskin. On toisen portin edessä. Niin ne on nyt ollut viime talvesta asti pimeänä, että täytyisi kaivaa tosta toi kaapeli sit maata myöten tuonne. Niin sitten saataisiin ulkovalot toimiin. Ne on ollut kellolla ajastettuna, että ne aina pimeällä sitten syttyy itsestään, mutta nyt ne on ollut pimeänä. Tuolla tosiaan on sitten se toinen, minkä sen kuistin edessä. Ja tässä on se toinen. Tuolla on Jussi. Sen pitäisi kertoa, mihin se kaivetaan. No se kaapeli. No pari kertaa tuon kuusen ympäri. Sä huijaat. Jos sä näytät alun, että kuinka syvälle se pitää tehdä, niin sit mä voin yrittää tehdä. No ei se tarvitse tehdä tuon kauan, mä saisi laittaa. Tuolla ei vaan, että näyttää niin kuin olisi myyrä kaivanut kolua. Romeo pelkää. Onko Romeo ihmeellistä? Haluaisitko säkin kaivaa?
tälleen vaan kato käännetään, niin me saadaan käännettyä ne takaa. Joo. Vuoronvaihto. Sain mä jonkin matkaa onneksi tehtyä, mutta olin mä vähän hidas. Tuolta löytyi toi vanha kikkoaapeli, se menee samaa kohtaa tonne. Ei ihan samaa vissiin. Ei ihan samaa vissiin, mutta melkein. No. Huhhuh. Tästä tuli kuuma ja hengästys. Ja nyt siinä menee hieno tommonen myyrän kolo. Hän siellä kierii iloisena. Patu on tuolla kattelemassa. Nyt on kaivettu tonne asti. Mä en tiedä, miten Jussi lähti hakemaan autotallista vissiinkin lisää tuota kaapelia. Luulisi. Siellä se Jussi kiipeilee ja pujottaa jostakin ton menee läpite tonne pannuhuoneelle. Sieltä se tulee ja sitten se laitetaan tonne koloon menemään. Sitten siihen pitää kuulemma laittaa tommonen päälle vielä, tommonen nauha. Teekö sä jotain? En mä tiedä millaisille pitää tehdä. Tää asetella tähän. Pistetäänkö se jotenkin ympärille vai? Tolla ihan. Miten tää pitäis mennä tälleen, että täältä vaan käännetään nää ruohot takaisin päin. Niin se menee aika hyvin tolleen. Ei edes huomaa, että siinä on vähän kaivettu. Aika hyvin meni kyllä, ei jäänyt isoa jälkeen. Tuohon yhteen kohtaan jäi vähän multaa, mutta kaipa siihen kasvaa nurmikko keväällä taas. Ja sitten tietty tonne. Hyvinkö sujuu? En usko. Kumminkin sujuu ihan hyvin. Tullut kyllä hyviä vakoliittimiä. Kalliit. Täällä on tommonen kaappi, mihin se pitäisi nyt kytkeä. Sitä näkyy suoraan ulos reijästä. Eli siinä on joku kellokytkin systeemi, millä sen pitäisi sitten toimia. Jos toimii. Sieltä mustasta paksusta johdosta tuli siis vain 2 tuollaista ohutta johtoa. Ihmeellisiä ovat nämä asiat. Ei näe kovin ihmeellisiä. On. Nyt on taulu taas kasassa ja sitten vielä johdot kiinni. Mäppäs peihalla. Minkä mä nyt katson, palaako ne vai? Joo, mä alataan ne suoraan päälle. Katsotaan syttyykö. Ei. Ainakaan tää valu. Ei toinenkaan. Ei ratkennu nyt tämä ongelma. En tiedä mikä siinä on, mutta jatketaan selvittelyä toisena päivänä. Mennään nyt sisälle ja rauhoittuun tähän iltaan. Alkaa olla voimat aika lopussa. Mut mä luulen, että mä nyt lopettelen tämän videon tähän. Tässä on varmaan tosi paljon kaikkea matskua, kun mä oon 2 päivänä kuvannut. Joten kiitos ihan tosi paljon, kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Saa laittaa peukkuja. Ja mä kuvan sitten jollain toisella videolla, kun saadaan toimii noi valot sitten. Ja katsotaan, että selviääkö mikä niissä on. Mutta nyt me lähdetään rauhoittumaan tähän iltaan ja viettää viikonloppua. Joten me nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!